Olen kiitollinen, kun pääsitte tulemaan näin lyhyellä varoitusajalla, herra Kärsä. Ei mitään ongelmaa. Minut kutsutaan usein paikalle, kun on hätätilanne. Olisit hämmästynyt, että tietäisit, kuinka moni talon isäntä luulee olevansa putkimies. Ovatko he kaikki yhtä taitavia kuin nämä kaksi? Olen ollut useimmissa tulvissa kuin rupisamma rankka sateessa. Voit panna veden juoksemaan, herra, jos haluat. Kiitos, isä. Voin panna sen työkalulaatikkoon. Eero, Eero on vahva kuin elefantti, isä. Olisi pitänyt arvata. Ensi kerralla, kun miehelläsi on taas tuo teissä itse katse, sinun on paras soittaa kyllä minulle. Minä tapaan aina sodan parempi katsoa kuin katoaa. Ups, aivan tuota minä taas. Ei mitään voita, ellei mitään uskalla. Sinä totisesti voitit jotain, ollessasi vähän uskalias. Ja se tulee sinulle hyvin kalliiksi. Juhuu! Tulee, no tämä on kivaa! Mutta voin pudota veteen! Entä sitten? Oletan sinä veden kestävä. Tapaan aina sanoa parempi katsoa kuin katua. Älä ole pelkuri! Tuo tepsiäinen aina. Eerolla ei olisi koskaan hauskaa, eli hän olisi minunlaistani kaveri. Sinun olisi pitänyt ottaa kovempi vauhti. Minä olen läpimärkä. Kyllä, mutta se oli kivaa, vai mitä? Siihen asti, kun päädyin veteen. Ai, varakas, siellä alhaalla. Oi. Sehän on proffa. Roope ja Jeesus. Melko hurja laskeutuminen, proffa. Eräs fysiikan peruslakeja on, että se mikä menee ylös, tulee myös alas. Valitettavasti minä tulin alas kuin haavoittunut albatrossi. Onneksi viimeinen kohtaamiseni painovoiman kanssa ei jättänyt minulle tai kuuma ilmapallolleni mitään pelon aihetta. Muutama pikku säätö ja olen taas valmis liitelemään taivaalla kuin kotka. Niin korkealle. No ottaisiko professori kyytiin pari matkustajaa? Hyvä idea, Roope. Kiitos, professori. Minä tänä pysyä alhaalla. Älä viitsi, siitä tulee kivaa. Oikein kivaa. Rauhoitu, Eero. Kuuma ilmapalloilu perustuu tieteellisiin periaatteisiin. Kuten tiedät, kuuma ilma nousee ja sitä voi käyttää hyödyksi. Polttimo, joka lämmittää ilmaa pallossa, saa polttoaineeksi kaasua tästä sylinteristä, viedä tästä köydestä ja sillä sipuli. Voisi sanoa, että menetimme systeemme maahan. Muut voisivat sanoa, että menetimme järkemme. Älä ole tuollainen murehtija. Katso! Hei, tuolla on kotini. Täältä ylhäältä se näyttää ihan muurahaiskellolta. Wow, täältä näkyy myös koko Metsäjärvi. Eikö olekin suuremmoista, Eero? Takulla. Ja ellei sinua olisi, niin olisin yhä tuolla alhaalla. Ymmärräthän nyt. Ei voita, ellei mitään uskalla. Ei mitään vai? Pelkääpä pahoin, että joudun ilmoittamaan ennalta aavistamattomista vaikeuksista, vajat. Kaasun kontrolliventtiili näyttää juuttuneen auki, ja... Yritä sinä, Eero. Eero on vahva kuin elefantti. Aivan, sen kyllä voisi päätellä pelkästään ulkonäöstä. Tiesin sen, putoamme alas taivalta kuin kolme munaa korista. Päinvastoin. Vaikuttaa siltä, että menemme vain yhä ylemmäs. Täällä on pakko olla jotain, josta voimme tehdä hätäsoihdun. Olen pahoillani, pojat. Pahoin pelkään, että suunnitelmiini ei kuulunut ajelehtiminen. Ei se mitään. Ei kai kukaan voisi odottaa tällaista tapahtuvaksi. Puhu vain omasta puolestasi, Roope. Jos olisin pitänyt pääni, niin olisin yhä maassa, kaikessa turvassa. No, en mä voi jäädä tänne ylös ikuisiksi ajoiksi. Aivan oikein, Roope. Itse asiassa laskelmieni mukaan kaasuvarastomme loppuu suunnilleen. Nyt.
jälkeen en enää ikinä lähde kotoa ilman laskuvarjoa. Loistava ehdotus, Eero. Me voimme tehdä kuuma ilmapallostamme laskuveneen. Äkkiä, pojat! Painovoima ei odota ketään. Ehkä huomasitte, että pidän tätä kapistusta laskukurjeena, enkä laskuvarjona, kuten ehdotit. Vaikka molemmilla on kylläkin erittäin hyviä ominaisuuksia, mutta laskupurje saattaa osuttautua paremmaksi liikkuvuuden kannalta, jonka arvelen meidän kaikkien kannalta olevan tärkeä, eten kun... Olemme samaa mieltä kanssasi, professori. Mitä ehdotatkin? Oi, katsotaan, toimiiko se? Kun otetaan tulesuunta konjunktiossa huomioon, nahkaa purjeet! Loistavaa, se toimii! Se toimii. Hei, katsokaa tätä. Hämmästyttävää. Se on suurin Dianeamus kipulaan yksilö, mitä olen nähnyt. Diamuskin mikä? Tavallisesti sitä sanotaan kärpäsloukuksi. Oi, eikö se ole niitä, jotka... Ai! Kyllä, todellakin. Ai. Musagaaja-lajiin kuuluva yksilö. Toivottavasti se on syötävää. En sanoisi niin, poikaseni. Paitsi jos pitää banaaneista. Itse en välitä niistä. Ehkä sinun olisi parasta alkaa totutella, professori. Meidän olisi parasta tutkia, mitä muuta tältä saarelta löytyy. Kerää sinä banaaneja, niin minä kerään puita merkkitulta varten. Kukapa tietää, kuinka kauan olemme täällä. Sama vanha Eero. Hän ei ikinä muutu. Sinun ei pitäisi murehtia niin paljon. Parempi katsoa kuin katua. Katso asiaa tältä kannalta. Mikä on parempi paikka rantautua kuin paratiisi? Joo, heti kun minä olen... Varaa! Ai! Ei, pois kimpustani, häipy! Tuo huivini takaisin! Roope, unota! Nuoret sortuvat aina jonkinlaisen apinointiin. Nyt sain sinut. Hei, epäreilua. Anna se takaisin. Roope, meidän pitäisi palata leiriin. Entäpä minun huivini? Anna niiden pitää se. Ne vain leikkivät. Hei! Ota se kiinni. Tämä kelpaa hyvin. Kun pojat palaavat, minulla on pannullinen yrttiteetä valmiina. Voi pahkana! Mutta keittopuuhani taitaa keskeyttää epäsuotuisa ilmatieteellinen muutos säätilassa. Voin kai sillä välin. Te siellä, lopettakaa! Tuollainen käytös heti paikallaan! Pihistätte lounaamisenkin varastelevat ääliöt! Apina hunsvotit! Jos antaa niille vähän periksi, niin ne luulevat voimansa ottaa vapauksia. Aivan kuin omat sanani. Voisitko kenties selittää, miksi olet ottanut vapauden laskea ylikehittyneen jalkasi minun saareleni? Mutta minä noin... voi sentään. Hei, siellä se menee! Tätä tietä! Wow! Nyt me saamme sen kiinni. Meidän ei varmaan pitäisi mennä sinne. Tämä vanha temppeli voi sortua milloin tahansa. Enkä ole. Pysy kauempana, Roope. Hei, siinä ovat tavaramme. Toivon sinun itsesi takia, ettei tämä ole niitä vapaaehtoisia kauppaamisreissuja, sillä mitä sitten myytkin, minä en ostaa.
Voi ei! Minä en takuulla ole mikä kaupparatsu! Majesteetti, ota vastaan vilpitön anteeksi pyyntöni, että tupsahdin tänne ennalta ilmoittamatta. No, koska ryömit edessäni, niin hyväksy sen. Kiitos, majesteetti. Minulla ei olekaan usein tilaisuutta tavata kuninkaallisia. Ja vielä harvemmin tapahtuu, että minulle osoitetaan kuninkaallisen arvoni mukaista kunnioitusta. Niin. Huomaan, että sinä olet loistava esimerkki siitä. Todellakin oivallinen esimerkki. Minä olen vastaan sinun majesteet! Sinusta tulee loistava esimerkki, ystäväni. Ottakaa hänet! Tämä näyttää tarpeeksi vahvalta, Roope. Vau, katso tätä! Minulla on hassu tunne, että ne yrittävät kertoa meille jotain. Kuten mitä? Kuten... Varo! Juokse! Kumpi kujaa? Sanois muuta. Minusta alkaa tuntua, että se, joka rakensi tämän paikan, ei halunnut tänne vierailijoita. Kun seuraavan kerran törmäät viidakossa antiikirraunioihin, ota selvää, oletko tervetullut. Älä liiku. En tykkää tämän ulkonäöstä. Joo, melko huolimatonta kivetystyötä. En usko, että kivetys on tehty väärin. Kuten isä aina sanoo, jos teet jotain, tee se kunnolla. Hienosti ajateltu. Rakentaja oli se kuka hyvänsä. Tarvitsi pääsyn tänne alas tehdäkseen korjauksia ilman, että sai surmansa. Nyt ymmärrän. Heidän oli pakko rakentaa... Sehän on tunneli. Loistavaa. Näistä putkista saadaan takuulla tulenarkaa kaasua tuohon loukkuun. Tulenarkaa kaasua? Jos meillä on onnea, voimme käyttää sitä päästäksemme kotiin. Moi! Ei kai taas jouduta ilmapallokyytiin. Auringonvaloa. Ehkä me olemmekin jo temppelin ulkopuolella. Otetaanpa selvää. Eikä, se on vain... Wow! Mikä on wow? Katso itse! Eikö se ole hämmästyttävä? Joku sukulaisesi? Ei todennäköisesti. Kaikki sukulaisine pukeutuvat vanhoillisesti. Voimme palata tutkimaan sitä myöhemmin. Tajuatko se, Eero? Jos et olisi tullut mukaan, me olisit jäänyt paitsi tätä uskomatonta löytöä. Pysy takana, Roope! Näytät ihan tuon patsaan pikkuveljeltä. Onpa hauskaa. Hei, tässä sitä kaasua on. Meidän pitää mennä hakemaan pallo. Emme voi. Näyttää siltä, kuin se olisi otettu toisten käyttöön. Ole kiltti. Hyväksy anteeksi pyyntöni, majesteetti. Sehän on professori. Voiko tehdä mitään hyvittääkseni kaiken? Kyllä voi, parahin professori. Kyllä voi. En usko, että professori on vain kutsuttu teelle. Meidän täytyy auttaa häntä. Kyllä, mutta emme pääse pitkälle, ellei me saa ilmapalloa ilmaan. Luuletko, että saamme sen jotenkin kiinni? Ei ongelmaa. Normaalia putkimiehen työtä. Toivottavasti tämä pitää. Valmista on. No niin, professori. Nyt on sinun vuorosi olla pilkan kohteen. Mitäs pitäisi tanssimisesta? Haluatko tanssia rockia vai valssia?
päätä itse. Voi ei, he pakottavat hänet tanssimaan. Ei se kovin paha juttu ole. Odota, kunnes näet, kuinka hän tanssii. Tanssiminen ei todellakaan ole minun alaani. Minulla on kuin kaksi vasenta jalkaa, niin kuin sanotaan. Ja minä sanon, tanssi. Nyt kiehuu professori. Majesteetti, ole kilti! Ai. Pelastan sinut, majesteetti! Nyt loppusi koiksi. Meidän pitää irrottaa tuo patsas. Meillä ei ole aikaa. Temppelin läpi kulkee varmaan kilometrikaupalla putkia. Varmista, että ilmapallo on valmis nousuun heti, kun minä ja professori tulemme. Miten aiot saada hänet pois tuolta? Eksin kyllä jotain. Toivottavasti. Voi ei! Odota meitä senkin tyhmä ilmapallo! Riittäisikö muodollisesti kirjoitettu anteeksi pyyntökirja? Pelkään, että minun on esitettävä yksi esimerkki, jotta vähälyiset alamaiseni ymmärtäisivät kaiken. Ei! Tätä tietä, professori! Juokse! Meidän on... päästävä pois. Ai! Kuuma ilmapallo on kunnossa, Roope! Mitä? Päästäkää meidät! Toivottavasti isä ei saa tietää. Se on yksi rahan takia, kaksi lystin takia, kolme valmistautukaa ja neljä. Käsken teitä keskeyttämään! Mitä? Minä olen Tulen Jumalaa ja tämän temppelin isäntä. Vapauttakaa vangit tai saatte katua! Senkin pöljät, hän on vain puttaja. Pysykää kaukana tai minä... Ottakaa heidät kiinni. Juokse henkesi edestä. Oi. Avatkaa ovet, senkin karvaiset konnat. Kumpaa tietä? Ylös. Okei, mutta muista mitä professori sanoi siitä, mikä menee ylös. Olemme ansassa. Emme vielä. Nyt olemme ansassa. Mennään ylös! Ylös, ylös ja pois! Hei sitten sekin karvanaamat! Ollo! Armoa, professori, emmekö voisi keskustella tästä? Tuntuuko tämä lopulliselta? Senkin läskinen ansasta jää! Ha ha ha!
että olimme jo mennyttä. Sananmukaisesti, että läheltä piti. Anteeksi, Eero. Ellei minua olisi, et olisi joutunut tähän. Se on varmaa. Kiitos, Roope. Mitä? Näitkö sen ilkeän päällikön ilmeen? Taisimme näyttää hänelle, kuka on kuka. Mutta meidäthän miltei grillattiin. Lähdetkö taas huomenna kuuma ilmapalloilemaan? Ehdottomasti en, Eero. Aion viettää seuraavat kuukaudet kunnostaen puutarhaani. Ehkä Roope ja minä voisimme lainata palloasi. Älä laske minua mukaan. Sanotaanhan, että on parempi katsoa kuin katua. Älä nyt, Roope. Missä on seikkailuhalusi?